Vittuna oli hieno. Kato, TSO on hyväksynyt. Vuonna 5. Mäiti. Oho. Ai, ai. Niin tarvii sellaista, joo. Mulla on koomattu joku 3 tuntia. Rankkaa. Ruistelu oli rankkaa. No mut... On tää rankkaa, kun on nykyään tämmösiä ystäviä, että pitää lähteä ulos lauantaina kello paljon. Joutuu viikonloppu tekee jotain. Joo oikein. Siis kun mä oon jotenkin ihan loppu. Mä en tiedä mistä se johtuu. Mut mä oon juonut tänään yhtä kahvia. Meillä on se jo 3 kertaa päivässä kahvia. Niin nyt mulla on tämmönen Noko Miami, jota on tosi... Mitä? No siis, miten nyt ottaa, mutta energiajuomaa. Niin, niin on tää rankkaa. Et kaverit kysyy ulos. Sit kun mä en jostain syystä uskalla ajaa meidän autoa tälleen talvella. Tai mä en oo vielä kokeillu ajaa sillä tälleen talvella. Se on takaveto ja vanha auto, niin mä oon silleen... Mä pidän itteni elossa mieluummin, kun ajan ojaan sen. Niin tota. Näin. Ja sit me joudutaan mennä kavereitten kyydillä, koska Joni on ottanut yhden oluen. Ja se haluaa juoda lisää olutta. Niin tota. Näin. Ja mä toivon, että me ei tulla tänään tänne.